No niin, tervehdys. Olemme tässä Kuhmon Nivankylällä niin sanotulla Isonvirran sillalla. Minun nimeni on Jussi Kämäräinen. Olemme täällä paikalla nyt sen takia, että tämä on minun vanha lapsuuteni kotikylä. Tällä sillalla tämän virran ääressä on tullut vietettyä erinäinen hetki tai erinäinen määrä hetkiä. Ja minä olen lähtöisin täältä Kuhmosta. Olen opiskellut tuolla Joensuun yliopistossa historiaa, erikoistunut Suomen historiaan ja voisi oikeastaan sanoa, että myöskin sotahistoriaan. Olen tutkinut talvisodan ajan tapahtumia, ennen kaikkea siviiliväestön evakuointeja. Väitöskirja on kovasti työn alla siitä, mutta en uskalla luvata milloin se valmistuu. Ja tällä kertaa nyt sitten, tai tämä meidän video käsittelee nyt niin tämmöistä pientä kuriositeettia tästä talvisodan historiasta ja Kuhmon historiasta. Ja toivon, että tämä teitä kiinnostaa, että jotakin tästä aiheesta pitäisi tietää ja pitäisi osata sanoakin. Ja toivon, että viihdytte videon parissa. No niin, olemme nyt täällä Lentiiran kirkolla. Kuitenkin valittain täytyy todeta, että tämä kirkko, joka tuossa vieressämme sijaitsee, ei liity tähän tämänkertaiseen videoon millään tavalla. Se on rakennettu vuonna 1991, eli sillä ei voi olla mitään tekemistä talvisodan kanssa. Kuitenkin maisema tuossa taustalla on komea. Sitä paitsi Lentiiran kirkko on paikka, jossa kävin rippikouluni, joten täältä oli oikein mukava ja hyvä aloittaa tutustumisemme aiheeseen. No niin, nyt me olemme täällä Kirveskansan kirkolla, eli tämä on nyt se Lentiiran kirkko, josta tämä video varsinaisesti kertoo. Ja tämä kirkko on rakennettu vuonna 1812. Itse asiassa tämä rakennettiin ilman lupaa. Lentiiralaiset kävivät Hyrynsalmen kirkolla katsomassa mallia, millainen kirkon pitää olla. Ja sitten omakätisesti kirveillä ja puukoilla rakensivat paikallisesta rakennusaineesta itsellensä kirkon. Ja alun perin tästä tuli määräys, että se pitää purkaa. Tämä on laiton rakennus, mutta lopulta sitten herrat sen verran heltyivät korpikansan miesten aherruksen edessä, että kirkko otettiin käyttöön rukoushuoneena. Siellä järjestettiin 8 kertaa vuodessa kirkonmenot. Ja tuossa vieressämme on sitten myöskin Lentiiran vanha hautausmaa ja sinne voitiin haudata vainajat siunattuun maahan. Kirkko paloi talvisodan päättyessä 1940 ja videomme käsittelee nimenomaan tätä kirkon palamista ja siihen johtaneita tapahtumia. Olemme nyt tässä Kirveskansan kirkon muistomerkin alueella. Tällä paikalla tuossa vieressämme tosiaan sijaitsi se kirkko vuoteen 1940 saakka, kunnes se sitten talvisodan päättyessä tuhoutui tulipalossa. Tästä kirkon palaamisesta on useita eri versioita. Jo heti talvisodan päättyessä puhuttiin esimerkiksi sellaista, että suomalaiset joukot olivat sodan alussa vetäytyessään polttaneet kirkon samalla tavalla kuin muutkin alueen rakennukset, että puna-armeija ei niitä voisi käyttää. Olenpa kuullut sellaisenkin version, että sotkamolaiset sen polttivat. Tietenkin kuhmolaiset syyttävät sotkamolaisia. Mutta kuitenkin kaikkein komein kertomus, jonka olen kuullut, oli se, kuinka tässä kirkossa pappina ennen talvisotaa ja sen jälkeen toiminut rajaseutupastori Jorma Kauko hiihti tuosta vieressämme olevan järven
yli tähän kirkolle, tuli katsomaan, kuinka hänen kirkkoaan on sodan aikana kohdeltu, avasi oven ja havaitsi, että Puna-armeija on käyttänyt kirkkoa tallina. Herran pyhä huone oli häpäisty käyttämällä sitä eläinten majoitukseen ja ruokkimiseen. Pappi suuttui ja sytytti kirkon palaamaan ja tällä tavoin hyvittääkseen ja puhdistaakseen tämän häväistystyön. Tarina on kaunis, tarina on uljas, ylväs, tiivistää paljon suomalaisten asenteesta talvisodan aikana. Kuitenkin uskaltaisin väittää, että tarina ei ole tosi. Ja tänä päivänä tarkastelemmekin sitten yhtä versiota, jota minä itse pidän kaikkein todennäköisimpänä ja luultavasti kaikkein uskottavimpana kertomuksena siitä, kuinka Kirveskansan kirkko paloi. Jos en aivan väärässä ole, niin muistelen, että tämä on alkuperäinen rakennus, eli tätä ei ole poltettu silloin talvisodan aikaan. Että tämä olisi ollut ruumisriihenä, eli vainajat on tuotu tähän odottamaan hautausta tuohon läheiselle hautausmaalle. Voin olla väärässäkin, mutta ainakin tarina on ihan hyvä ja ansaitsee mielestäni taltioimisen tälle videolle. Talvisota syttyi 30.11.1939. Hirveän tarkkaan en nyt näihin taustoihin mene. Sen verran voisin tästä mainita Kuhmon osalta, että Kuhmossa väestön evakuointeja eli väestön siirtoja ei ennen sotaa oltu tehty. Kuhmon nimismies kylläkin pyysi niihin lupaa, mutta sisäministeriö ei niitä antanut. Uskottiin, että sotaa ei tule. Ja niinpä sitten tässä Lentirastakin väki poistui sodan syttymispäivänä. Alkuperäisen suunnitelman mukaan Kuhmosta ja Vartiuksesta ja Lentirasta piti evakuoida 30 kuorma-autolla 600 siviiliä ja vietiin tuonne Säräsniemeen. No, alue oli siis tyhjä silloin kun talvisota alkoi tai oli alkanut. Suomalaisia joukkoja täällä ei ollut, ne oli tuolla etelämässä Kuhmon suunnassa ja sitten pohjoisemmassa tuolla Raatteentien suunnalla. Ja tässä oli tämmöinen sotilaallinen tyhjiö, mikä on tietysti hyvin helppo ymmärtää, kun miettii sen aikaista tiestöä, niin mitään tuommoista vartiustietä tai muuta vastaavaa tietä tuonne länteen ei ollut. Myöskään tuolta idästä Neuvostoliiton puolelta ei tähän mitään tieyhteyttä tullut. Ja tämä nyt oli tosiaan semmoista tyhjää korpea sekä suomalaisen että neuvostoliittolaisen sotilasjohdon mielestä. No kuitenkin sotilaalliseen ajatteluun kuuluu se, että jollakin tavalla näitä tyhjiäkin alueita pitäisi valvoa. Ja niinpä sitten tuossa joulukuussa Neuvostoliitto lähetti tänne sotilasosaston. Poikkeuksellista tämä on sen takia, että kyseessä ei kuitenkaan ollut Puna-armeijan osasto, eli nämä ei olleet neuvostoliittolaisia sotilaita, vaan kyseessä oli Suomen kansanarmeijan joukko-osasto. Eli siis talvisodan alussahan Neuvostoliitto perusti tämän Kuusisen kansanhallituksen, joka oli tämmöinen Neuvostoliiton perustama nukkehallitus suomalaisista kommunisteista. Neuvostoliittohan ilmoitti, että se oli vain tullut auttamaan tätä Kuusisen kansanhallitusta syrjäyttämään nämä valkobandiitit täältä Suomen johdosta. Näiden kansanarmeijan osastojen tarkoitus ei ollut osallistua taisteluihin. Tarkoitus oli, että ne tuodaan sitten myöhemmin Helsinkiin ja muihin isoihin kaupunkeihin noin niin kuin paraatia pitämään ja osoittamaan, että kyllä se oikeasti oli se kansanarmeija, joka tämän sodan voitti ja Puna-armeija oli siellä vaan pikkusen jeleppimässä. No, professori Ohto Mannisen mukaan, joka on tutkinut näitä kansanarmeijan asiakirjoja, niin sieltä piirtyy aika mielenkiintoinen kuva tästä porukasta. Kyseessä oli nimellisesti pataljoona, mutta tosiaan vahvuus 270 ja risat, niin se vastaa tuommoista suomalaista vahvistettua komppaniaa, joku erillinen komppania tai ehkä 2 komppaniaa voisi olla niin paremminkin. Raskasta aseistusta sillä ei ollut kuin 3 konekivääriä, muutama pikakivääri. Ja
kun ne toisen kerran tuli tähän silloin helmikuussa, niin silloin ne itse asiassa jätti suurimman osan kaikista kamppeista, esimerkiksi teltat ja muut vastaavat, niin tuonne rajan itäpuolelle. Ja siitä voitaisiin päätellä, että pojilla ei ihan hirveätä hinkua ollut sitten tulla tänne, vaan ne halusi varmistaa, että kovin kummin suorituksiin ei tarvitse revetä. Yhden tiedusteluretken he teki tuonne Vaaralan suuntaan. Tiedusteluretki onnistui sinänsä hyvin. He ei paljastuneet ennen kuin sitten paluumatkalla hiihtivät suomalaisten väijytykseen. Siellä oli suomalaisten partio ja siinä kaatui sitten 5 kansa-armeijan sotilasta. Toisen tiedusteluretken he teki sitten helmikuun lopussa, mutta en ole saanut selvää siitä paikan nimestä, että mihin suuntaan se oikein on tehty. Joka tapauksessa Iivantiiran suuntaan määrätystä tiedusteluretkestä he suoraan kieltäytyi. Myöskin siitä, kun heitä käskettiin linnoittamaan tämä Lentiira-alue, niin he ilmoitti, että me emme tämmöistä tee. Ainoastaan Suomen kansa-armeijan komentaja Aksel Anttila voi meitä määrätä, tai sitten 9. armeijan esikunnasta pitää tulla käsky, mutta 44. divisioona ei heitä voi komentaa. Tässä vaiheessa tämä pataljona muutettiin sitten rykmentiksi. Siitä tuli Suomen kansa-armeijan 7. rykmentti ja sen komentajana toimi kuuluisa suomalainen punaupseeri Toivo Vähä. Toivo Vähä on kuuluisa sen vuoksi, että hän osallistui tämän Sidney Railin eli James Bondin tosielämä esikuvan kiinniottamiseen ja sitten teloitukseen hän ei osallistunut, mutta sieltä hänet saatiin kiinni. Sodan päättyessä sitten tämä Suomen kansa-armeijan osasto tietenkin vetäytyi tuonne rajan taakse. Suomalaiset joukot tulivat tänne Lentiira-alueelle ja tässä vaiheessa sitten todettiin tämä kirkon palaaminen. Ja niin kuin sanottu, niin tosiaan se kuuluisin versio tai hienoin versio tästä kirkon palaamisesta on se, että se pappi Jorma Kauko tämän olisi polttanut, mutta itse asiassa eräs näistä kansa-armeijan sotilaista, jotka oli tällä alueella, niin kertoi myöhemmin palattuaan sodan jälkeen Suomeen, että tämä kansa-armeijan osasto olisi tämän kirkon polttanut. Heidän ongelmana oli se, että kun heillä ei ollut majoituskalustoa ja alueen talot oli tuhottu, heillä ei ollut muuta kuin rakotulet, jolla he sitten yöpyvät. Tämä johti sairastumisiin, tämä johti paleltumiin. Välillä jopa 60 ukkoa oli pois rivistä sairastumista ja paleltumien vuoksi. Ja niinpä he silloin sodan lopussa ottivat ja polttivat tämän kirkon lämmitelläkseen tämän kirkon loisteessa. Tietysti nyt sitä voi miettiä, että kun kyseessä on tämmöiset suomalaiset kommunistit, osa tietysti enemmän aatteemiehiä, osa vähemmän. Toivo Vähä nyt ainakin oli ehdottomasti aatteemiehiä. Niin voisi olla, että mikäli tämä kirkko nyt sitten on ollut pystyssä silloin, niin he on vähän niin kuin ilkeillessä ja keljuillessaankin se hävittäneet ja ajatelleet, että tuo nyt ei ainakaan tuohon jää. Ja me itse pian tätä versiota, jonka mukaan kansa-armeijalaiset sen olisi polttaneet, niin pidän tätä oikeastaan kaikkein uskottavimpana, koska tästä nyt se silminnäkijäkuvaus on. Ja sanotaanko, että aika harva ihminen kuitenkaan niin kuin lämpimikseen väittää kirkkoa polttaneensa, oli se sitten sodan aika tai ei. No joka tapauksessa tämä on niin kuin, vaikka tämä on tietysti hyvin pieni kuriositeetti Suomen historiassa ja Suomen sotahistoriassa tai edes talvisodan historiassa, mutta kuitenkin kuhmolaisille ja etenkin tälle Lentiiraan alueelle niin tämä oli hyvin merkittävä tapahtuma. Ja sitä osoittaa sekin, että heti kun lentiiralaiset palas talvisodan jälkeen tänne alueelle, niin yksi ensimmäisiä ajatuksia oli, että se kirkko pitää saada rakennettua. Lentiiran isännät hommas saman tien hirret, josta se kirkko rakennetaan, mutta tässä vaiheessa he ei sitten saaneetkaan lupaa siihen kirkon rakentamiseen. Ja kävi itse asiassa niin, että tämä ensimmäinen hirsikerta mätäni sitten
sitten kun sitä ei käytetty. Ja niinpä sitten se seuraava kirkko rakennettiinkin vasta 1948. Silloin se lupa tuli ja siinähän avusti tämä yhdysvaltalainen, mikä luterilaisten kirkkojen säätiö se nyt oikein on, miltä se avustus siihen saatiin. Se kirkkohan tosiaan tuhoutui tuossa 90-luvun taitteessa ja tämä nykyinen kirkko on vuodelta 1991. No, jos halutaan miettiä, että minkä takia tästä sitten kerrotaan niin monenlaisia tarinoita tai miksi näistä on tästä hävittämisestä useita eri versioita, niin ehkä jos lähdetään siitä Jorma Kauko-kertomuksesta liikkeelle, niin tosiaan se on semmoinen ylevä, isänmaallinen kertomus, joka tosiaan tiivistää paljon sitä suomalaisten ajatusmallia tuohon aikaan, tämmöinen ehkä kirkko, koti, isänmaa, jota sitten siltä itäiseltä Neuvostoliitolta varjeltiin. Ja toinen juttu oli tietysti se, että suomalaisilla oli tieto siitä, että se joukko-osasto täällä oli Suomen kansa-armeijan sotilaita. Ja tämä Suomen kansa-armeija ja sen läsnäolo täällä Kuhmossa ja Kainuun perukoilla soti aika vahvasti sitä talvisotakuvaa vastaan, joka oli luotu. Että Suomen kansa oli yhtenäinen ja yhtenä miehenä ja yhtenä joukkona nousi sitä Neuvostoliittoa ja sen sortovaltaa vastaan. Ja nyt kävikin ilmi, että itse asiassa olikin suomalaisia, tosin kyllä Neuvostoliitossa asuvia tai asuneita, mutta kuitenkin, jotka olikin valmiita tukemaan ja auttamaan sitä Neuvostoliittoa. Ja tällä tavalla sitten haluttiin niin kuin hävittää tämä heidän muistonsa ja tämä tämmöisen virallisen tai hienon talvisotakuvan kanssa kilpaileva ja riitelevä kertomus. Ja näin ollen sitten Jorma Kauko sai ikään kuin toimia tämmöisenä syntipukkina tai pitäisikö ajatella ehkä paremminkin sankarina sen sijaan, että olisikin ajateltu, että ne olikin suomalaisia kommunisteja, jotka tämän kirkon hävitti. Mutta tämä on tämmöinen lyhyt kuriositeetti-video tästä sinänsä ihan kiinnostavasta aiheesta ja kiitoksia.